Got on board westbound 747. I don't think before deciding what to do. Oh, the talk of opportunities, TV breaks and movies rang true. Seems it never rains in Southern California. Seems I've often heard that kind of talk before. It never rains in California. A girl, don't they warn ya? It was. I'm out of work, I'm out of my head, out of self-respect, I'm out of bread. I'm underclothed, I'm underfed, and I wanna go home. It never rains in California, but girl, don't they warn ya? It pours, oh man, it pours. Aina pelkää kylläpidän itsestä huolen.
da pá. Mä oon kujia kulkenut, jäljessä lapsien parvet. Niiden silmissä iloa ja kovan elämän arvi. Sydän huutamaan jää joka hetkeen, mutta mä tartun niihin muistoissa. Vaikke tavattais koskaan, kaikki tää kulkee mun matkassa. Isä, olen täällä. Missä miehet? Pa-pa-da-da-da. Sit naiset, täysiä, äiti! Ja... Wow.